Puolinottistoukkotyössä. Okei. Voisiko se laskoa, siis tää intro, tää rytmisti, tää on vähän niinku... Vai jos se olisi niinku... Se on niinku... Joo. Joo. Ei huono. Siis se olisi niinku... Tää just kun se loppuu iskulle ja alkaa iskulle tässä, niin se on vähän semmonen niinku huu. Se on stop. Stop. Tää on niinku ajatuksena oli tässä itse asiassa banjot ja kaikki tää tuuba ja... Toi loppusoinut. Voi ottaa se viimeisen... Ota se viimeinen ääni, niin, joo. Joo. Saatteko kiinni tästä rytmiä? Mulla on tämmönen rytmiajatus, kun mä oon soittanut pianolla, että miltä tämmönen rytmitys niin kuulostaisi. Niin hetkinen, kun mä soittelin itsekseni, niin kuunnelkaa tätä vasenta kättä, mitä mä oon ajatellut tässä biisissä, miten se niinku menisi. Kiinara, oota hetkinen. Ootko sä nähnyt mun lapsuja? Second line homma niin toinen. Mitä se tarkoittaa? No siis se on sellainen duolista, mikä on vähän niinku sellainen tasaisen ja kolmenmuunteisen. Okei, kiva tietää mitä se on, minkälainen on. Joo, mutta siis siellä... Se on vähän keilua pikkuisen. Joo, siis siellä on paljon tuollaista. Mitä se nyt sitten? Sama! Selkäytimessä! Niin, että se väli tulisi iisimmin ja sitten kun tulee Kertsisen Fermatin jälkeen, sit saadaan soittaa niinku... Niin vähän reilummin. Kutu, pum. Just. Se jotenkin menisi luontevammin noin. Ja tähän nyt onnistuin toi se D-molli-systeemi, se niin mun pitää jättää pitkä ääni siihen alle, että se vähän ei saa oikein sidottua muuten sitä siihen, niihin synkooppeihin. Ette pelästy. Vielä tarkennus Mika. Tää intron ekarivin niin viimeinen tahti, niin onko ne 3/4 des C? Joo, se on hyvä kysymys. Joo, koska ne on ollut vähän niinku hakusta... Kiharat sekaisin korvilla peitto, neiti etsivä sängyn alla. Nousen kohta, kuuluu heitto, neidin suusta mumisemalla. Raottaa ovea, kömpii hiljaa, vessan lämpimän lattian valtaa ja kiertyy siellä kippuralle, hapsumaton alle. Hei, ootko sä nähnyt mun ponskuja? Hei, tästä lähtee lankaa. En laita sukkahousuja, ne kutittaa ja hankaa.
biisi. Tuun nyt katsomaan, mitä mä nukelle päälle vaan. Ei sun tarvitse tukkaa letittää, tehdään kärrynpyörää. Pienen ajatus sininen, elämä kuin kirja uus. Eka sivu ja ahmien, siinä sen ihanuus. Elämäs paketti pellossa, sen ketsupilla kastaa. Ei huvita nyt siivota, siksi ei hän sulle vastaa. Itku seuraa naurua, varvivana illan virkkua ja tarkoitusta elämän, vain sitä kysyy hän. Pienen ajatus sininen, ikäkin vasta 6. Elämästä nauttien, niin tylsä on aikuisuus. Sekaisin harteilla peitto, neiti etsivä lattialla. Saanko tulla, kuuluu heitto, neidin suusta mumisemalla. Raottaa ovea, kömpii hiljaa, ison sängyn jalkopään valtaa ja kiertyy siellä kippuralle, kainalossaan alle. Pienen ajatus sininen, jokainen päivä on uus. Puhtaalta pöydältä alkaen, sen yksinkertaisuus. Pienen ajatus sininen, jokainen päivä on uus. Lapsen mieltä ihailen, siinä soi rosoisuus, siinä soi sukkeluus, siinä soi Helmin blues. Eiköhän se ole siinä. Niin se ihan loppu sitten, kun viimeinen kerran menee. Aina kuljen kotiin päin. Tuota loppuun meno vielä keksin, mikähän sinne voisi olla. Se voisi olla se, voisi ehdottaa sellaista, että kun se tulee se eka se aina kulje. Niin. Siihen niinku poikkiko bändi ja Jari soittaa. Mistä tulee se virke? Se viimeinen. Esimerkiksi. Jotakin pientä vaihtelua siihen voisi ajatella johonkin kohtaan. Mä katson, että mikä kohta olisi. Vaikka niinku valssina. Niin. Joku tuommoisen voisi tehdä. Siinä tulee kun... Missä kohdassa on? Esimerkiksi eka sivun viimeinen tahti. Ei se voisi olla pitkiä ne molemmat, kyllä. Eli A-molli, As, A-molli, As ja C. Eli 3 tahtia pitkinä. Eka sivun viimeinen tahti ja toka sivun 2 ekaa tahtia. Jos se vetää samalla tavalla.
Onko se tylsä? Ei, varmastikaan. Se on semmoinen, joka jää pymien. Looginen, johdonmukainen. Niin. Vedetään se samalla tavalla. Kolmanneksi oli rivi, toinen ja kolmas ja neljäs tahti. 3 tahtia pitkinä. Päättyy tie, koivu ja tähti. Mä sain aina Venä jos heikkoa happi, neljänneksi alirivi, toinen sivu. Joo. Ekaako. Pitkästi toi soittoon. Mitä mieltä on? Siis aina kuljet kotiin päin. Tuosta poikki. Joo. Meinasin tästä. Teet sä kävi kanava töitä sillä tavalla? Kiva. Koko ajan läks kuntoon. En piskuisiin kyliin vilkaisekaan. Sinisin silmin mä näin elämän. Taisin kiertää ympyrän. Vaihdoin kafeolleen ja Champs-Élysées. Pannun kahviin rannalla koitereen. Vuosien jälkeen tarpeeksi näin. On aika tulla kotiin päin. Taas kotiin päin. Siellä synnyin, sinne jäin. Taas kotiin päin. Tää mun paikka on vaikka vaatimaton. Jos heikko on happi, mut perille vie. Tai tarvitaan pappi, kun päättyy tie. Koivu ja tähti sisimmässäin. Aina kuljen kotiin päin. Sinne jäin, taas kotiin päin. Tää mun paikka on vaikka vaatimaton. Jos heikko on happi, mut perille vie. Tai tarvitaan pappi, kun päättyy tie. Koivu ja tähti sisimmässäin. Aina kuljen kotiin päin. Aina kuljen kotiin päin. Aina
päin. No se oli helpompi laulaa, kun en tiedä oikein millään volalla laulaa, niin toivottavasti. Oliko siinä Niin tuli, kun säikä, että rupea laulaa liian kovaa. Oliko muutenhan toi, että joo. Joo. No niin. Harakan laulu. Sorry, but happy.